ei se mitään, että kyllä pelaa nokkaa. Että kyllä pelaa. Hei, pakko se nettikin. Sieltä vähän. Ei se mitään, hyvä peli. Tuolta lauksu. Syötä vaihto. Siis neljä. Monta kenttää sulla näkyy tässä? Yksi on. Aha. Nyt näkyy hyvin päin. Ah, no sehän on. Ja, mä jään tähän. Syötä vaihto. Tasa viisi. Sen takia mä tulin. Joo. Joo. No ei tota, yksi vaan näkyy. Se on vähän niinku siellä näitä nettiliiniä. Syötä vaihto 6-5. Me niin kuin ollaan kamerat laittanut päälle. Ei vielä, ei vielä. Tuossa on vähän viite. 75 vasen puoli. Syötä vaihto 6-7. Thank you.
Thank you.
kyllä